No niin, ja oikein hyvää iltaa taas kotikatsaukseen, ja kuulkaas, ette kuule tiedä, kaksi asiaa. Ensinnäkin tuleva showdown-promo, siis te olette tägäilemään koko päivän johonkin TikTokkeihin, laittanut mulle Instagramissa, laittanut mulle Snapissa viestiä, että sieltä on tulossa eräs uskomaton showdown SPC-pelaaja, ja tosiaan Vote VK-hyökkäystä kyseessä, mun ultimaattinen viime vuoden suosikkilappu, ja se on ilmeisesti tulossa uudestaan showdown-lappuna tänä vuonna, joten mä en sitä malta odottaa, ja se nyt ei mikään salaisuus ole enää, että se on tulossa, koska se on ihan joka paikassa, ja tälleen näin, mutta en usko, että se on vielä tänään tullut, koska ne vissiin alkaa vasta huomenna, mutta showdown-programma yleensä silloin tulee kaikista mielenkiintoisimpia SPC:itä, ja en malta kyllä odottaa, ja samalla kun nopeasti katsoo nämä objektiivet, ei ole tullut tänne mitään uutta, niin voidaan siirtyä tähän seuraavaan asiaan. Elikkä, kuten jotkut saattoi noista aikaisemmista videoista nähdä, niin oli aika uskomatonta pakkatuike tuossa aikaisemmin. Ja sitten tänä aamulla mä avasin Rivals-palkinnot. Ei tullut oikeastaan mitään. Sitten mä ajattelin, että mä teen muutama niitä objektiveihin laskevia 82 plus pikkejä. Ja sieltä tuli Cristiano Ronaldo. Ihan kiva, decent. Mukava, 90. Ja no sit sieltä tuli joku, en mä tiedä onko tämmöistä tyypistä kukaan kuullut, kuin Kylian Mbappé. Mä en tiedä ollenkaan mitä tää mun tuuri tällä hetkellä oikein on. Mä en oo ikinä kokenut mitään tämmöstä eilen, tai oikeastaan 24 tunnin sisään, niin 700 koon edestä tradeable nostoja, ja siihen päälle vielä Mbappé. Aivan käsittämätöntä. Ja tosiaan, Ben Yedder saa nyt tällä hetkellä olla tuolla penkin roolissa ainakin tällä hetkellä, koska mä en yleisesti osaa kahdella strikerilla pelata. Mä vähän kokeilin 4-2-2-2, mutta ei oikein lähtenyt meikäläisellä se, mutta katsotaan mihin tää vielä tässä niin kuin kehittyy. Mutta jengikin näyttää tällä hetkellä todella hyvältä, eli ottaen huomioon, että mulla vielä 2 viikkoa sitten oli maalissa Normi Kobel, täällä oli Normi Juan Bernat, sit Kämina oli Julian Brandt ja kärjässä oli Haller, niin aikamoiset upgradeit on kyllä tää jengi saanut. Mutta se siitä flexauksesta, teilläkin on flexauslupaa niin siellä kommenteissa, mutta mennään päivänä SPC-kontenttiin, ja tosiaan täällä on näköjään tullut Marcel Halstenberg, Man of the Match SPC, ja tosiaan eilen se mitä mä ihmettelin, en sanonut videolla, mutta mä ihmettelin, että onko mä niinku ihan omissa manioissa, vai minkä takia Rodrigo sai Man of the Match SPC, koska eihän Rodrigo ollut Man of the Match. Ja eikä ollut edes toiseksi paikas pelaaja siinä pelissä, että Benzema ja Vinicius kummatkin taisi tehdä 2 maalia yhden syötön, ja Rodrigo oli 1 syöttö. Niin miten Rodrigo sai se Man of the Match SPC:n tästä? Oli hyvin hämmentävää. Mutta Marcel Halstenberg on saanut nytten Leipzigin Man of the Matchin, en tiedä, että onko ansaittu tämä. Mutta joka tapauksessa High Medium, eli saman tien on vähän tämmönen hyökkäävämpi pakki. Ja tästä lappusta tulee kyllä aika paljon mieleen joku Sergio Ramosin lappu, sen tyylinen aika lailla. Ja tosiaan pystyy pelaamaan, ei pysty pelaamaan left backia, mutta pystyy pelaamaan left wing backia, mikä on hyvin hämmentävää. Mutta pace, hyvin jännä, 71 kiihtyvyys, mutta 89 sprint speed, eli kiihtyy kuin mikäkin juna. Sitten kun vauhtiin pääsee, niin on vauhtia. Ja mun kissa tosiaan maukuu tossa, maukuu onnesta, koska vaan noille just kanaa. Meikäläinen osti oikein kunnon satsin kanankoipia ja muuta, niin siitä niistä annoin sitten kunnon iltapalat tuolle kissoille, niin niillä on oikein iloinen ilta. Ja tosiaan syöttely on ihan jees, crossing ihan jees, en tiedä topperina tarvitseeko kauheasti keskittelyä, mutta left wingbackina ehkä hyvin kankean puoleinen. Dribbling ihan jees, defending ihan jees, physical ihan jees. Ja vähän veikkaan, että tämäkin on vähän semmoinen, että tuskin kovin monen jengissä tulee näkymään, mutta ei tämä nyt huono sinänsä ole, jos joku shadowi tälle nakkaa. Ja vaatii 82 ja 83 squadin, eli ei todellakaan kovin kallis. Ja jos 82 ja 83 löytyy, niin miksipä ei sitä tämmöistä tekisi. Mutta mennään katsomaan, kun täällä mitään muuta. Joo, tää oli toi 82 pikki taas, 83 plus X10 on täällä, ja Merky Matchups, kuten tavallisesti, ja siinä oli oikeastaan tämän päivän kontentti, ja tosiaan, tehän on tuo Fodderin laita, että löytyy yhdestä meikäläiseltä. Meikäläinen käy nopeasti chiikailemassa, että saisiko tämän nopeasti kasaan.
No niin, ja nyt saatiin tämä SPC tehtyä. Siis täällä on aivan saakelimainen show nyt kissojen kanssa, koska nämä menee aina ihan sekaisin, kun mä näen tätä kanaa. Ja ihan tajuton niin kuin mekkala täällä ollut, että olisiko pitänyt nähdä tuossa tai kuulla tässä, kun mä tätä SPC:tä väänsin. Siellä näkyykin toinen kissa, mutta siis ihan kauhea tappelu näillä keskenään ja kauhea huutaminen tällä, koska ne haluaisi vaan lisää ja lisää sitä kanaa koko ajan. Ihan älytöntä. Tämän takia mä näille ikinä tätä kanaa haluan antaa, koska ne menee oikeasti ihan sekaisin siitä aina. Mutta tosiaan 83 paketti avauksessa testissä ja en usko, että enää voi tuike jatkua. On ihan uskomattoman hyvää tuikea ollut viime aikoina. Ja nyt näytäpä meille joku spessulappu sieltä. Sieltä tulee Conference League Brasilia ja se on Felipe Anderson, mikä mulla on jo. Mikä on kyllä aika unlucky. Ja loput on sitten 84 ja 83, mikä ei ole hyvin optimaalista. Eli aikamoinen L tää, mutta meikäläistä ei kiinnosta yhtään. Pelkästään positive vibes only. Ja tosiaan käyn nopeasti toi Halstenberg vielä katsomassa. Ja tosiaan, taas hetki vielä mukaan tänne näin. Ja Halstenberg 45K, eli en kyllä usko, että tätä hintaa olisi kyllä itse marketissa. Ja tosiaan, mikä tuli ekana tästä mieleen, niin oli toi Sergio Ramos. Sen tyylinen, vähän semmoinen köyhä miehen Sergio Ramos. Elikkä pace, miltei sama, dribbling, no Halstenbergilla isompi, shooting, miltei sama, defending kyllä selkeästi huonompi, mut passing vähän pökempi. Ja itse asiassa täällä oikeastaan tosi paljon näitä pökempiä statsejakin. Elikkä ei sinänsä kauhean paljon eroa, mut kyllä mä tietenkin sanoisin, että Sergio Ramos pökempi on. Mutta. Melkein samat total in-game statsit ja isommat total statsit tässä itse lapussa, eli siis sen puolesta niin Halstenberg on melkein tasan samantasoinen, joka on aika mielenkiintoista, mutta ei tässä mun mielestä kovin paljon mitään käytävää sinänsä tässä lapussa muuta kuin se, että kun Shadowin tällä heittäisi niin 89 pace, 93 defending, 89 physical, niin kyllähän tästä ihan hyvän Bundesliga-topperin saa, jos joltain sellainen puuttuu, niin kyllä tästä ihan hyvän vaihtoehdon saa, ainakin siihen se, kunnes joku pökempi tulee. Mutta tosiaan, ei kai mulla mitään muuta kuin vaan, että ai että, tuntui hyvältä, kun pakkatuuri on kääntynyt vihdoinkin, ja mä toivon nyt, että se jatkuu sitten teille se mun hyvä pakkatuuri. Koitan taas tästä niin kuin donatea sen teille, mä koitin sillä videotakin niin kuin donatea tänne mun pakkatuurin teille, mutta se ei oikein onnistunut, kun se mappe sieltä tuli, mutta joskus se nyt loppuisi sitten. Mä oon saanut jo sen, mitä mä tarvitsen, joten nyt mä toivon, että te sitten saatte sieltä jotain hyvää. Joten ei kai mulla muuta kuin, että kiitos katsomisesta. Mennään kyllä sitten uutta kontenttia. Kommentoikaa alle, että mitä te saitte tuosta 83X10-paketista. Ja sitten myöskin tietenkin, että no eipä kyllä muikasta, mutta siis ihan mitä tahansa saa kommentoida, joka mielen päälle tulee. Showdown promo, odotan innolla. Ja eikä muuta. Kiitos katsomisesta ja hei hei.